Toivottavasti tykkäsit treenistä. Mä oon Härkösen Jarno, toimin liikunta- ja hyvinvointialan kouluttajana. Lääkärikeskus Aavan hyvinvointitiimissä tehdään työhyvinvointiprojekteja. Karateka, karatevalmentaja, personal trainer ja joogamaikka. Ja mun rakas laji on liikkuvuus. Ja sen takia mä jaan tällä kanavalla tällaisia nopeita, helppoja harjoituksia, joita jokainen voi tehdä, jolla parannettaisiin sitä omaa kehon liikkuvuutta, hyvää oloa kehoon ja päästäisiin eroon niistä jumitiloista. Joten hei, muista peukuttaa videota, laita kanava tilaukseen, niin jatkossa tänne tulee vähän enemmän materiaaleja ja helppoja treenejä jokaiselle teistä. Nähdään seuraavassa treenissä.